MR2 2000 vuosimallia, ajettu 193 000 pohjasta. Eli pohjassa etuakseli. Siellä on vaihdettu toinen vakaaja, vähän lyhyemmät tangot sinne. Sitten Wilsonin jarrut. Isommat jarrut omilla adaptereilla. Sori, Wilwoodi, ei Wilsoni, Wilwoodi korjataan. Alustassa ei sanomista oikeastaan. Joo, jarrukilvet alkaa olla aikansa, mutta hyvin ei ole vielä yhtään löysänoloset. Mutta alustassa muuten ei ole sanomista. On erittäin hyvässä kunnossa, ei ruossata, ei mitään jälkeä. Sitten siihen on laitettu toi jälkiasenteen tuki eteen. Ja vasemman puolen, kuljettajan puolen helma sisäpuolelta. Tossa on joskus ajettu vähän kiinni. Ehkä siinä on alkavaa tossa pientä, että nyt pieni massa päälle. Sprayjaa, niin jes, ei lähde menemään. Niin taakse asti ei ole huomautettua. Tosta on kerran nostettu väärästä kohdasta, eli takakulman kohdalta. Sitten ulkopuolelta täältä näkyy paremmin, eli nostettu väärästä kohdasta. Ja oikeastaan vaan ruuveista sanomista, mitä tässä on. Muuten ei mitään, ihan terveet pellit alhaalta tältä puolelta. Tuolla näkyy yksi ruuvi. Vähän huonosti laitettu, pitää laittaa kiinni. Sitten pelkäjän puoli. Ei mitään sanomista täällä. Ei ole edes nostettu väärästä kohdasta. Tuolta kun ehkä lähtisi kaivaa oikein kunnolla, niin voisi saada ilmarakoa, mutta ei mitään alkavaa. Kova. Ei ole mitään. Tossa on joku osunut joskus, joku terävä, mutta ei ole painauma, vaan on ihan tossa massassa. Ei ole taas ruuviruosteessa, mutta muuten ei. Täältä on lähtenyt kiveiskuista pois, että on näköjään räpätty liikaa pientäreillä, mutta sanotaan, että tehtävissä. On roiskeläpät ollut joskus, sen takia se törtti siellä toisella puolella näköjään, täällä on tällainen samanlainen. Ehkä me jätetäänkin se siihen. Sitten keskeltä lämpöputket, hapettumaan jotain. Ilmaputket jouduin tarkastaa, kun luulin, että on imuvuotoa, mutta ei ollut. Menee taakse, hyvän näköinen, pieniä pintahapettumia. Tankki pieni, ehjä, ei vuoda. Näkyy sen takia pisteet, kun vähän aikaa sitten pesin moottoria tuolta. Takana ei erityisesti sanomista. Mennään näin, tulee isompi kuva. Taka-akselusta ei välyksiä. Pakoputki on semmonen räpellys, että ehdottomasti suosittelen katista eteenpäin ihan jotain omaa sarjaa tehdä. Takana myös vähän jäykempi vakaa ja pienemmät tangot. Muuten akselista sama. Laatikko on 6-lovinen. Ja kone on päivitetty. Koneeseen on ylhäältä päästä tehty ne öljykanavan pulttien mikä kuluu sieltä pohki, ja alakerta on uusittu kangelaakerit, peittäislaakerit, jakopää tehty. Eli tavallaan sieltä pitäisi olla kaikki kunnossa. Ei mitään ihmeellistä. Pohja erittäin hyvä aihio projektille, ja korostan projektille, koska tässä on kuitenkin tekemistä kaikenlaista vielä, mutta lähtökohta oli se, että 8 vuoteen katsastettu. Moottori vähän käytettiin auki kiinni ja leimalle ja ykkösää leimasta läpi. Oikea etuparkki ei toiminut, että se oli ainoa huomautus. Ihan näppärä peli alhaalta ja ajettavaltakin ihan kiva ja sisältä ihan kivan näköinen, niistä sitten kuvat löytyy erikseen.